Den hört man ja mal der. Schön. Der Flohle soll ja mal. Nein, der kann nicht der Blocker parken ja. Und dann Pop, ja. Jos tää video nyt yhtäkkiä rupee kuuluu noin popit, niin älkää ihmetäkö. Mennätkö? Mä jos mä saisin tästä screen. Se on recorto. Mä näen, että mun pitää lähteä. Oho. Mä oon jossain matkalla crossikin soin. Mä näen, että jäi ujoon. Ei se oikein tuu. Mä ajattelin päivässä. Noin 200 päin yleisö, niin kiitos sieltä yleisön määrästä. Tää voisi olla aika 200 yleispessu. Ensimmäinen pelivideo mukana on. Mä ehkä elämässä niin toisen. Ehkä tän toisen käyttää YouTubeen sen takia, että mä voin kuvata Fortnite-klippeitä. Sitä ei vielä tee. Jos te kuulette tämän popin, niin vaikka pro. Vaan hän logi, ei perkule kuin logi. Sit äänet helkottiin. Drift mode. Sori, mulla on vähän takki. Syö takin sisällä mun suun. Ei kuulu varmaan nää äänet hirveesti. No niin. Ai, joku ei mun päältä. Näyttäkää hei, jos tässä videossa pystyy lähettää kommentteja, niin näyttäkää hei alas kommentteihin, että onks teillä car parking? Mulla ainakin itellään. Älä jää jumiin. Oh. Näittekö? Oi muuten komea. Vielä tässä ponkissa. Joo. Suoraan tuli tää niinku... sopivaa kohtaa tuli ihan. Ai. Mä toivoisin, että tässä videossa toimisi äänet, niin vois puhuukin teille tässä samalla. Mulla ei enää live ja oikein tulossa. Kuulmuttamon OK livet. Mä en sitten varmaan kukaan sitä liveä muista, koska... Ja hei, mutta tässä videossa... Tässä kohti mulla on pieni asia. Muistakaa ihmeistä tätä mun kanavaa, tykätä videosta, laittaa se ilmoituskilpun päälle, näyttää milloin tulee seuraavia videoita, jopa sortisvideoita. Mä teen monivuodesta sisältöä peleistä, normi jutuista. Ja, niin. Nyt mä puhun taas helpotuksia. Mä olen semmonen 257 kiloa ja kiitos teille ihmeellisesti. Tää voisi olla 200 ja 250 spesiaali. Siis mulla tuli, heti kun mä sain 200 tilaajaa, niin seuraava päivä aikana mulla tuli 50 tilaajaa, niin kiitos ihmeessä siitä. Sitten kun mä saadaan tonni täyteen, niin tulos hullu spessu. Spessu. Ja hei, kiitos ihmeessä teille kaikille, ketä kaikkia nyt siellä ruudun toisella puolella onkaan. Ketkä on kattonut sen Imatralla treenaa at all 5513, koska
se video on saanut 27 000 näyttökertaa ja melkein 1000 tykkäystä, niin oikeesti kiitos ihmeessä teille. Onko tulla jotain muuta? Mä voin vielä Stumple. Kaikki haluaa nähdä Stumple. Stumple kais. Kun mä en näe mitään, kun täällä on niin aurinkoista. Ihana keli kyllä. Oho, vähän väärä skini kyllä päällä. Käpiparra. Tässä oli käpiparra. Yli 50 ei. Tokeneja olisi ihan kiva saada joskus muulloin. No niin, ja video jatkuu vähän niin kuin kävi tuossa. Mun kämit näyttäähän vielä, vois ostaa jotain. Tumpla tokeneja on liian vähän. Random skinny. Triple blockless. No mennään, ei. Mähän siis tämmöseen privointeja ikinä voit. Aha, jos ei kuulunut mulle nyt hetkeä, niin mä menin siis triple blockdashiin ja mä oon huono blockdashis. Joku lakaa äpärikoneesti. Joku itekin sais näitä emoteita. Se on nyt häh. Niin kun mä sanoin, että mä blokkaan varsinkin kun on innuttu, niin hyvä. Mun on lyörsirrasi vittreen. Jitla bottei. Tää sen tekee helppoa, koska ekalla kerroksella kaikki hyppää vaan alas, sen näkee. Jos haluat katsoa tarkasti, niin kattokaa noita botteja, niin hyppää vaan alas. Ne hyppää vaan alas. No ja ihan tahalleen tohon pelleilemään. Kat kaksi on jo tippunut. 360. Too easy. Ai. Mä törmäsin johonkin. Mitä? Toi näkyy videolla, mä klitsasin läpi. Nen business. Helppo. On opeli alkaa. Nyt on taas molempi musiikki misiu. Tää on helppo peli. Ah. Suoraan tässä misiu. Niinku melkein niinku Sigma KS.
en halua olla se viimeinen, joka... Let's go! Tästä tulee helppo voitto. Kuulette enää. So sorry, te ette ole kuullut koko aikana paljon varmaan. Kuka voikkaa? No, tietenkin Juho. Juho itsevin. Enää vielä mä oon siellä laseri. Ei mitään hätää. Vitsiä. Hei, nyt päätetään. Tää Aljoni voittaa. Kaikki tietää, että Aljoni voittaa aina. Ei voittanut. Aljoni hävisi. Lumityyppi voitti. Hyvä lumityyppi. Yes, Cristiano Banan... Cristiano Valdo. Cristiano Valdo. Branusa epiikki. Branusa legend. Avatarista. Legendaari. Mennään tämän kaikki skinit. Ensin kammanit. Sitten mun noin. Mistä raareet? Epiikit. Leget. Tämä on sanon epiikki pyörästä. Joo, tää on musiikki, jos te kuulette yksinä musiikin, niin tää on pro. Se kukaan nähnyt tätä surfityyppiä just. Mitä liikki? Joo. Oh no, smoke. How no, joku haliimaa. Too easy. Bum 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 bum.
Eiköhän tää video olla ollut tässä. Se on ensi video.